Nuori kyy pötköti tuossa poikittain uralla ja oli muuten vihainen kaveri. 500 ampiaisen pistoa saanut tänä kesänä, niin ei nyt oteta käärmeen puremaan. Niin kävelin väärään paikkaan. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Heipä hei! Tänään vuorossa minulle helppo homma tai nopea homma ainakin piti olla. Vähän tavallisuudessa poikkeava uudempi Ecologin moto, johon on laitettu TMK-koura kiinni ja se on jo varusteltu aikaisemmin tuossa ja nyt tulin tänne vähän se sitten säätämään ja naputtelemaan uusia asetuksia. Monessakin mielessä poikkeava, että näitä Ecologkeja ei hirveän paljon Suomessa oo. Ja mä kävelen tässä sinne tosta mettän lävitte. Se tehtiin semmosena niinku, miten nyt tällainen niinku, jos jonkun energiakoura pitäisi kerrankin toimivaan koneeseen, toimivaan motoon asentaa, niin tietenkin yritettiin olla koskematta siihen koneen omaan järjestelmään ja se on, mitäköhän se olisi, luokkaa 10 vuotta vanha se kone, että sen verran nuori, että siinä on ihan toimivat parkkerijärjestelmät, niin eihän me nyt niihin haluta koskea. Niin se sitten laitettiin sinne puomin päähän ja idea oli, että napataan sieltä koneen väylästä suoraan. Ei sotketa sitä mitenkään, kuunnellaan vaan väylää ja otetaan nappuloiden ohjaustiedosta. Niistä nappuloista, mistä aikaisemmin motopää on toiminut, niin napataan se tieto siitä väylästä ja ohjataan niillä sitten energiakouraa. Ja niinhän se tehtiin. Ja nyt vuosi myöhemmin, niin siinä ilmeni semmonen vika, että aina silloin tällöin satunnaisesti kävelin väärään paikkaan. Aina satunnaisesti kun kouraa käyttää, niin koneen oma se parkkerijärjestelmä tärräytti vikakoodit näyttöön pysäyttäen tietenkin kaikki liikkeet hetkeksi. Vikakoodit vilisee hyvin nopeasti. Sitä ohitteet siitä hädin tuskin pysty näkemään ja lukemaan, että mitä ne vikakoodit oli. Mutta vasempaan kahvaan ne liittyy paljon, näppäimistöön ja kahvaan. Elikkä ei varmasti niinku kahvasta kytkös vain pätkäse. Ja kun siinä oli niitä nappulapaneelia mukana, niin ei voi olla ohjauskahvassa vikaa, vaan tavalla tai toisella nyt se meidän, minun laittama boksi siellä haittaa sen koneen omaa ohjausjärjestelmää. No, se on puolukat kypsymässä kovasti. Proteiinia mukaan. Nää on hyviä. Vähän vilarakoja. Minun teoria on se, että varsinaisesti missään ei ole mitään vikaa. Mutta väylässä kulkee viestejä. Viestit on joltakin laitteelta toiselle laitteelle. Ja ohjausjärjestelmät tietenkin tehdään niin, että niitä viestejä kulkee jatkuvasti. Vaikka koneella ei mitään tehtäisikään, niitä viestejä siellä kulkee silti. Ihan sen takia, että sillä tavalla tiedetään, jos vaikka nyt se vasen näppäimistö, joka tässä tapauksessa herjaa, niin jos se putoaa pois sieltä väylästä, niin me tiedetään se heti, kun vaikka vasempaan kahvaan ei koskettaisikaan, niin vasen kahva silti koko ajan lähettää viestiä, että kahva on keskiasennossa. Esimerkiksi vaikka 10 millisekunnin välein se lähettää tämmöistä tietoa. Niin nyt kun meillä sitten on yksi ylimääräinen boksi siellä väylässä, lähettää sinne tietoa ja kuuntelee viestejä. Se on pitkän piuhan päässä siellä niinku erillään koneen muusta järjestelmästä. Ja se on ylivoimaisesti pisin piuha koko tuossa koneessa, jos koneen muu kaikki purkkiloiset on täällä runkokoneessa. Ja meidän purkki on tuolla puomikaapelin päässä kaukana. Siinä tulee aina viivettä ja heijastumia väylään. Niin jos ei terminointivastukset ole paikallaan tai niitä on väärä määrä, väyläverkko suunniteltu vähän huonosti, niin sinne voi tulla sit niinku viestien lähettäminen epäonnistuu ja
purkki, joka kuuntelee viestejä ja se huomaa, että nyt viestissä meni joku pieleen, stoppaa ja pyytää lähettämään uudestaan. Niin jos nyt käynkin liian usein tällä tavalla, niin Parkeri toteaa, että täällä on jotain häiriöitä, ei tule viestejä perille ja siitä tulee se vikatilanne. Ja sen takia sitten, jos se nyt sattuu syystä tai toista olemaan nimenomaan vasennäppäimistä, joka siellä pisimmän piuhan päässä on, tai ei tarvitse edes pisin piuha olla, mutta sopivan mittaisen piuhan päässä, että sieltä tulee vaikka jotain heijastumajännitteitä sinne väylään, niin hyvin on mahdollista, että ne on sitten silloin tällöin satunnaisesti nimenomaan sen vasemman kahvan viestejä, joiden lähettäminen epäonnistuu. Jos parkkerijärjestelmä viilattu liian herkäksi vikatilanteiden takia, niin se voi olla, että jopa yksikin epäonnistunut viesti riittää siihen, että siellä pamautetaan vikatilat päälle. Voisi ajatella, että kun koneesta on kyse isosta koneesta, jota ohjataan kahvoilla, niin ohjaustieto kahvoilta pitää tulla varmasti. Mutta nämäkin on vähän semmosia, että kahvat lähettää todennäköisesti muutamien kymmenien millisekunneiden välein kaikkien nappuloiden ja kahvojen tien. Niin nyt tuntuu siltä, että se on tosi herkällä. Jos 1 tai 2 noista lähetyksistä epäonnistuu putkeen, niin heti parahtaa viat tuohon näyttöön. Jos se on niin herkäksi tehty, niin on hyvin mahdollista, että se vaan yksinkertaisesti on niin herkkä se väylä. Sille ei mitään voida. Joku voi tietenkin miettiä, että tarviiko se olla niin herkkä. Niin kuin, jos oikeasti kahvasta yhteys katkee, niin pystyykö mettäkoneella tekemään 20 millisekunnissa? Eli 0,02 sekunnissa mitään vaarallista. En ota siihen kantaa. Jos se nyt olisi vaikka 0,1 sekuntia, niin meillä olisi 5 kertaa tulisi kahvalta tieto. Ja jos niistä 1 tai 2 viestiä epäonnistuu, niin ehdittiinkö tehdä jotain vaarallista siinä aikana? Se olisi kuitenkin aika paljon parempi, vikasietoisempi se järjestelmä silloin. No, se nyt on tätä. Se ei toiminut se systeemi. Se, että se kone halvaantuu puoleksi sekunniksi kesken työskentelyn, niin ei se vaan ole niin kuin hyväksyttävää. Jatkaa kyllä sitten, mutta kauhia tökkäsy tulee, niin semmoiset piti saada pois. Ja nyt sitten tein erillä tavalla, että tuo puomikaapeli on nyt erotettu koneen omasta järjestelmästä kokonaan. Täällä on hytissä boksi, joka lukee suoraan piuhoilla näiltä nämä napit ja kahvat, mitä halutaan. Ja ohjataan niitä sitten kouraan. Niin tälläin ainakin tuosta viestä päästiin eroon. Mä tässä nyt vähän säätelin täällä ja asetuksia otin ja tuo on muuten hauska tuo Ecologin tuo ovi, kun se aukeaa tonne noin ja sitten kun se menee kiinni, niin siinä on aika isot nuo verhoilut, niin mulla oli hytyssä työkalupakkia ja muuta tuossa ja muun muassa tietokone oli tuossa, niin enkä unohtanut tietokoneen tonne väliin sitten pystyyn tohon noin. Paiskasin oven kiinni ja mietin, kun ei ovi mennytkään kiinni, vaan se pomppasi ulos ja yritin uudestaan ja silloin kuului rutinaa tuolta. Siinä vaiheessa muistin, missä se tietokone on, mutta se oli jo vähän liian myöhäistä. Tää nyt on vähän tämmönen, tuolla vähän jotakin sirinää näkyy tuossa näytössä, mutta kyllä sitä ehkä niin, no kyllä sitä nyt vielä pikkusen voi käyttää. Siinä on komentori vielä auki ja tuossa on alempi ja ruutu. Puolikas näyttö toimii. Joo, saatan mä ehkä pystyäkin tällä jotain tekemään. Ostoksille. Joo, nyt on hyvät mahikset vähän päästä ajamaan testikäyttöön, kun kerrankin on tämmönen niinku nyt toimiva kone suoraan työmaalla. Sain vähän luvan kokeilla. En ole ennen ajanut tuollaisella TMK:n kouralla, saatika sitten Ecologilla, niin kiva päästä pikkusen testaamaan. No niin, nyt on kuvaa siitä, miten sähköinsinööri ajaa mettäkoneella. Niin kuin näkyy, niin se on tommosella kiinteällä linkulla tuolla, tai se ei roiku rotaattorissa tuo koura ollenkaan, siinä on kehälaakerilla, sitä pystyy pyörittämään ja kippisylinteri tuossa. Mutta rotaattoria ei, se on ihan kiinteästi tuolla. On kyllä veikeä vekoti ajella. Tohon tehdään ajouraa. Vaatii vähän opettelua tämä. Otetaan vähän kameraa ylöspäin, kun siitä näkyy tuon yläkatkaisut.
mennään tänne kasoja tehdään. Pistetään tonne väliin. Tuosta. Energiapuuhakkuita, jotkut puhuu, että niitä ei. Se on nyt ihan täysin vähän niin kuin loppunut tämä homma, kun viime talvi oli sen verran leuto, että kaikki laanit on täynnä puuta. Se varmaan pitää ihan paikkaansa. Mut sitten jotkut sitä maanittelee, että se on nyt loppu ja se oli siinä, niin en minä nyt tiedä, onko se siinä. Eikö se nyt riitä, että yksittäinen kylmä talvi kun tulee, niin sitten taas ollaan paniikissa, että pitäisi saada puuta laanille ja kun ei ole miehiä mettää ja semmoistahan tää aina. Joskus sitä toivoisi, että olisi... Oho. Se näköjään lähti ihan maasta, kun yritin karsia. En mä tiedä, tarviiko näitä karsia. On muuten pitkiä puita. Pitäisikö sinne yksi välikatkaisu saada? Vääriä liikkeitä tulee koko ajan. Noin. Mihinkä se jäi? Tuonne jäi kouran pohjaan. No näin just. Tekään sitten puutu saada pois. Tuosta. Noin. Taas jatkuu. Ollaan puun takana. Tää on kyllä ihan hyvä tää tämmönen kääntöjuttu. Aha, otetaan siitä kiinni. Ei kun. Piti ottaa karsin laittaa kiinni, niin minä napsautin sen poikki tosta. Tähän turha sopivasti puolesta välistä, että parin metrin pönttilähän siitä pystyy. No onpahan videon katselijoille jotain naurettavaa. Upia perjantai-iltoihin. Tuolta. Otetaan nuo poikki. Latvakatkaisu. Tuolta vielä yksi puu poikki. Mahtuukohan tähän kuinka iso nippu tuohon keräimelle? Otetaan niin paljon kuin pysyy. Joo, vielä on vähän. Ai. Nyt alkaa varmaan puita tippumaankin. Niin, joo. Tuli iso nippu. Siihen tulee ajoura menee tonne päin, niin napataan tämä kuusi tästä vielä pois. Nyt tuli liian syvältä katkosta sitä. Tuli juuret mukaan, ei hakkurikuskit tykkää. Tää on kyllä hyvä, kun tää pysyy koko ajan vaan suorassa tämä vekoti, tää ekologi. Onko kiva peli ajella. Pystytään vähän sen tuo sinistä mennä. No nää pikkurikset pois täältä alta. En osunut. Kukas nyt soittaa? Nyt tähän pitää vastata. No niin, muutaman metrin pääsi eteenpäin puhelun aikana tuosta. Nyt taas jatkuu tämä homma.
Hetkinen. Niin se, joo, loppuu pituus kesken tuosta linkusta. No niin. Mietin, että oliko siinä joku vika, kun ei tuntunut linkku pelittää, mutta ei siinä mitään vikaa. Ehkä vähän turhan tiheeksi jää tuosta tuo mettä, mutta siinä on luontopolku tuossa vieressä, niin minä voisin jättää tuosta yhden haavan pystyyn. Onpahan luonnon monimuotoisuutta siinä. Mikäs? Minä tiedän, minun ajotyyliä tämä on kyllä lähempänä mettän tärveilyä kuin hoitoa. Kyllä. Hei, vastauksena kommentteihin paljon kysytty asia. Moni kysyy, että kuinka paljon maksaa sähköjärjestelmän päivitys koneeseen ja miksei löydy netistä hintoja ja muuta. Syy on yksinkertaisesti se, että minäkään en tiedä. On täysin mahdotonta laittaa hintoja lähinnä sen takia, että jokainen kone on erilainen. Tämä kone on varmaan niin kuin kaikista suurimpana esimerkkinä siitä, että ennen kuin koneen ääreen tuli, niin ei ole mitään tietoa, että meneekö siinä päivä vai 3 päivää vai koko viikko siinä koneen laittamisessa. Niin. Ja sitten kun voi olla silläkin tavalla, että niinku, vaikka nyt tämä on harvinaiskone, mutta onhan siellä paljon tuttuja konemalleja, jonka muistaa jo hydraulikaavio ja sähköt unissaankin, mutta siellä voi olla niinku suuriakin eroja jopa niinku saman valmistusvuoden koneissa, että sanotaan nyt esimerkkinä vaikka moottorin ohjaus joissakin koneissa voi olla sähköisesti servomoottorilla tai väylän kautta tai sitten ihan vaijerikaasu, tai vaikka olisi sähköinen kaasu, niin joissakin voi olla niinku muusta sähköjärjestelmästä erotettu se kierrosten ohjaus, niin siihen ei tarvi koskea. Mutta toissa voi olla vaikka suoraan sen ohjausjärjestelmän kautta mennyt se. Niin eihän tämmöisiä oikeastaan pysty tietämään ennen kuin koneen ääreen pääsee. Niin siinäkin mielessä on hyvin vaikea sanoa, että minkä hintainen joku päivityssetti olisi. Valitettavasti joutuu sanomaan sen, että niinku on todella huono sanoa hintaa, ja jos menee nettiin kirjoittamaan, että vaikka Ponsse S15 se järjestelmäpäivitys maksaa sen verran, niin se on vähän niinku kiveen hakattu ja olisi väärin sitten pyytää muutakaan. Että kyllähän varmasti jokainen ymmärtää sen, että jos työtä on enemmän, niin se vaikuttaa hintaankin, mutta se helposti antaa vääriä mielikuvia. Ja se paljon helpompi on se, että kun soittaa minulle tai Kauralan Tommille, tai kyllähän noita puhelinnumeroita netistä löytyy, ja ympäri Suomea alkaa jo aika paljon asentejakin olemaan, jotka on järjestelmiä laittanut. Kun soittaa, niin siinä kuulee sen, että minkä hintainen paketti olisi. Ja siis toinen tärkeä asia on myöskin se, että sanotaanko 5 minuutin turinoilla puhelimessa saa paljon enemmän selvitettyä kuin usean sähköpostin kirjeenvaihdolla, että mitä koneeseen halutaan toimintoja, koska järjestelmä kuitenkin on semmonen, että hyvinkin vapaasti pystytään säätämään, muuttamaan käytännössä mitä tahansa. Niin se on se oikeastaan se suola, että silloin ei tarvitse käyttäjän ja koneen alistua siihen, minkälainen järjestelmä sattuu olemaan, vaan nimenomaan järjestelmä pystytään räätäilemään koneeseen sopivaksi. Ja minä pidän sen tärkeänä asiana ja semmosena asiana, jonka haluan pitää myös sillä tavalla, että ne ei ole semmosia niinku välttämättä pakettituotteita, vaan siinä sitten suunnitellaan oikein ja tehdään semmosia fiksuja. Juuri niinku mitä isäntä itse haluaa. Mahdollisuuksien rajoissa, mutta mahdollisuudet on varsin laajat. Ainakin näitä niinku sillä tavalla pikkuhiljaa oppii luottamaan, että kyllä niitä niinku moni ongelma saadaan ratkaistua. Ja toiveita. Ja idea se, että tietokonetta ei semmoisten toiveiden, suurimman osan toiveista 95% mitä tehdään, niin ei tietokonetta tarvitse käyttää ollenkaan siellä koneessa.
Nyt tuli muuten multapakku tonne. Voi, pitäisikö se ottaa pois, katkaista siitä pois. Että tuota tietokonetta siellä hytissä ei tarvitse käyttää niitä liikkeitä säätäessä, vaan tuosta kosketusnäytön kautta pystytään hyvinkin vapaasti naputtelemaan, että millä liikkeellä mikäkin venttiili ohjataan ja minkälaisella logiikalla tai nappulayhdistelmällä, niin niitä tulee aina tehtyä sitten. Se on se, niin kuin se hieno juttu minun mielestä. Yksittäisenkin koneen pystyy räätälöimään sopivaksi. Tämän koneen ääressä nyt kävi sillä tavalla, että kun tuo tietokone meni, niin minä en oikein taida, vaikka siitä nyt näytöstä vähän jotakin näkyy vielä, mutta meinaa olla aika vaikeaa saada ladattua asetukset. Yleensä tulee tehtyä sillä, että jos on tämmöisiä erikoisempia koneita, niin sitten tulee tietokoneella otettua ne asetukset, mitä koneeseen jäi silloin, kun itse lähtee pois paikalta, niin helpottaa se, että on muistissa ne. Jos tulee ongelmia, niin minä pystyn helposti varaosa purkin lähettämään, kun pystyn laittamaan jo samat asetukset valmiiksi sinne. Ja pystyn myös helpommin neuvomaan puhelimissa, kun pystyn omalta tietokoneelta tarkistamaan ja purkkaamaan, että minkälaiset asetukset sinne tuli nyt silloin laitettua, silloin kun tuli koneen ääressä oltua. Enkä sitten tietenkin siinä oli tuulilasi otettu auki ja en muista mikä kaivurimalli oli, mutta semmonen, että se sieltä ihan alalaidasta aukesi se tuulilasi. Niin enkä ollut jättänyt, tai niinku ajattelin, että minäpäs jätän läppärin tuohon nojaamaan tuota tuulilasia vasten. Laitoin se tonne lattialle tai kyljen reunallansa sinne ja vähän niinku ajattelin, että siihen se jää nojaamaan tuulilasia vasten ja päästän irti tietokoneesta ja katon kuinka se pyöräyttää siitä avatusta tuulilasi aukosta alas ja suoraan betonihallin lattialle. Ja se on tämä sama tietokone edelleenkin käytössä, että kyllä se sen kesti. Mietin, että ei niinku hämmästelee, ettei mennyt sen pahemmin. Se on vähän näyttöpaneelit taipunut ja vähän irvistää, mutta hyvin on toiminut tähän asti. Nyt menee LCD-paneeli vaihtoon. Mutta mitäpäs näistä. Ai että kun on vaikea. Ai että kun ei meinaa niinku. Pitäis kaikkia liikkeitä vähän hidastaa, mutta kun ne on isännä omilla säädöillä, niin en minä viittiin tuosta parkkerista näitä liikennopeuksia alkaa säätämään. Jos oma järjestelmä olisi ohjaamassa näitä kuormajan liikkeitä, niin sitten ehkä voisinkin säätää, kun tuntee sen niin hyvin. Siinä ei kauan menisi niitä liikkeiden säädössä, mutta nyt en viitti tehdä. Ajokonekuski kiittää. Sen 10 metrin matka, mitä minä olen tässä ajanut, niin varmaan kuskilta menee moninkertainen aika saada nuo risut kyytiin. Ne on ihan miten sattuu. Sikinsakin mennyt tuonne. Kyllä se tässäkin hommassa vaan ammattilaiset on erikseen ja harrastelijat on harrastelijat. Ja huoltomiehet on huoltomiehiä. Niitä ei pitäisi hyttiin päästä. Saataisiko tuolta otettua tuo haapa tuolta napsattettua välistä? Vähän jurnauttaa kone, mutta se on tuo pumpuohjaus pikkusen tommonen nappi ohjattu, vaikka se propoventtiili olikin, mutta tuntuu olevan vähän haasteellinen säätävä. Ajattelin, että jätin sen vähän tällainen niin kuin ärhäkkäksi, että mieluummin paljon painetta kuin liian vähän. Aha, sieltä tuli isäntä katsomaan. Hyvä, palataan. Näihin tunnelmiin ekologista. Seuraavia haasteita kohti. Tilatkaahan kanava. Moro!